Moikka! Mun nimi on Irene ja tänään mä kerron hieman sosiometriasta. Sosiometria on Morenon kehittämä menetelmä ja siemen siihen syntyi oikeastaan jo ensimmäisen maailmansodan aikana, kun Moreno toimi lääkärinä pakolaisleirillä. Ja hän havaitsi, että yhteisön epävirallinen ja virallinen hierarkia oli usein ristiriidassa ja aiheutti ongelmia ihmisten väliseen suhteisiin. Ja ratkaistakseen näitä ongelmia hän laati ihmissuhdeverkostoista erilaisia kaavioita eli sosiogrammeja ja myöhemmin tästä syntyikin sosiometria. Sosiometrian avulla voidaan siis tutkia ja tunnistaa ryhmän rakennetta ja siinä vaikuttavia vuorovaikutussuhteita. Tarkastelemalla henkilöiden välisiä suhteita ja siteitä heidän tekemien valintojen kautta. Ryhmissä syntyy aina valintoja. Ketä kohtaan me tunnetaan vetoa ja ketä me vältellään. Tai kenties jotain sieltä väliltä. Me ei kuitenkaan välttämättä aina tiedosteta näitä meidän omia valintoja, mutta silti ne vaikuttaa siellä ryhmässä. Sosiometristen menetelmien avulla voidaan mahdollistaa uusien vuorovaikutussuhteiden kehittymistä ja aktivoitumista. Auttaa liittymään ja luomaan siten suhteita ja sosiaalisen rakenteen uudistumista. Sosiometrian tavoite on tasapuolistaminen, jotta ryhmä olisi terveempi ja toimisi paremmin. Oikeastaan sosiometria on myös kaiken psykodraamatyöskentelyn pohjalla ja Moreno on tainnut itse asiassa aikanaan mainitakin, että ohjaa psykodraamaa opettaakseen ihmisille sosiometriaa. Ja mä ymmärrän sen niin, että ihmiset löytäisi yhteyttä toisiinsa. Kommentoi hei tuohon alle ja kerro mitä tää sussa herätti ja tuu hei seuraa tätä tiliä ja mitäpä muuta. Kivaa päivää sulle. Moikka!